Turbot vai boosti? Sitten Ei, kun otat tosta vaatteet kiinni. käännä. No osaa. Niinku ylävartalo on vähän nykästä taaksepäin, niin se lähtee pyörimään. Kyllä se jo nousee, että menee Sun pitää sisään. huolehtia ensin, että mä pyörähdän ympäri. En mä pysty. Pystyt hä? Ei. Tosta noin työnnä sun ympäri. Mitä? Sehän teit mullekin No sillä. varmaan, kun toi tulee suunnilleen kuin 50. Eikä mitä. No en minä kyllä pidä. Tästä. Huolehdit niin, että mä menen ympäri. Ja sit yrität käydä No sinne. joo. Hyvä iske! En tiedä. Teekö sä jotain? No tiesin. Mä en meinaa olla tehnyt mitään. Sitten jos voit silleen käännyttää. Ei se oikeesti. Mene pois. Haluaisin mä auto, kai. No autossa kerran vielä. Siis mä en tiedä mitä sä hyppäsit jo silleen suoraan näin. No niin, mä vetäsit nyrkin. Sit pistä jalkoja vähän tälleen näin, niin se menee jaloillaan. Oliko se siinä? Joo. Oliko se noin helppo? Joo.